Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille and welcome into our triangle meditation. Ja sydämellisesti tervetuloa meidän kolmio mietiskelyymme. I am Tuija Robbins. Minä olen Tuija Robbins. This coming week is very important when we think again what is happening on our planet. Tämä tuleva viikko on hyvin tärkeä, jos ajattelemme, mitä tapahtuu planeetallamme. There's going to be the election on the 6th of November in United States. Yhdysvalloissa on 6.11. vaalit. And as we know that the United States is the reason or another, what we cannot know, but the soul of United States has very important role worldwide. Yhdysvaltojen asema maailmassa on erittäin tärkeä ja se heidän sielunsa tai Yhdysvaltojen sielu syystä tai toisesta on se, joka johtaa koko meidän edistymystämme toiseen uuteen aikakauteen ja uuteen sivilisaatioon. This soul is lighting the way to the new civilization. Ja tämä, kuten sanottu, tämä sielu johtaa meidät uuteen sivilisaatioon. We are always hearing in the beginning the bridge of light, the rainbow bridge over the waters or over the cap, which means from the mental unit to the mental permanent atom. That cap has to be filled by the bridge, the Antakarana building. Me kuulemme aina tässä alussa kaappaleen, jossa puhutaan tuosta sateenkaarisillasta, joka rakennetaan mentaalisen yksikön ja mentaalisen pysyvän atomin välillä, joka on tehtävä, joka meidän kaikkien tulee tehdä, ja sitä kutsutaan Antakaranaksi, eli sateenkaarisillaksi. The building of Antakarana is really triangle work. Kun me rakennamme tuota Antakaranaa, se todellakin on kolmiotyöskentelyä. Also in the meditation we also emphasize that we remember that the Buddhas of activity in Shambhala are those which are looking the development of Antakarana building. Nämä kolme suurta Buddhaa Shambhalassa ovat ne olennot, jotka katsovat Antakarana rakentamisen edistymistä ihmiskunnassa. And as we are the animal kingdom, its highest peak when we think about the personality, and the whole idea is for humanity to reach now to the kingdom of souls. That's why we are building Antakarana so strongly. It is supported and tried to be affected from both sides by the disciples and initiates who are here down on earth, and those who are on the other side, and especially the solar angels. Ja tätä Antakaranan rakentamista pyritään vahvistamaan molemmilta puolilta, ne oppilaat ja vihityt, jotka ovat tällä puolella, ja myöskin ne olennot, jotka ovat toisella puolella, ja myöskin aurinkoenkelit. So it's a huge process to build this connection between the lower kingdoms to the higher. Se on suuri yritys, jolla yritetään rakentaa yhteyttä alemman luomakunnan ja ylemmän välillä. And as we have all the time now emphasized that during the time of emergencies, this triangle work can be stimulated by the great lords, three Buddhas in Shambhala. And this time we have so many emergencies at the moment around the world. That's why we have to think that side very strongly in our lives, that we would be available for those who needs us on that side or on this side. Ja meidän tulisi jatkuvasti ymmärtää, että me olemme valmiina tällä puolella, jos tarvitaan, kun katsomme mitä kaikkea menee
ja tapahtuu tällä hetkellä planeetallamme. We start to study also very important triangle. I don't know is this even the most important thinking about humanity. Aloitamme nyt opiskelemaan yhtä kolmiota, joka on kaikista tärkein kenties ihmiskunnan mittakaavassa katsottuna. This is the triangle around the Christ. Ja tämä kolmio on Kristuksen ympärillä, which is formed by the Buddha, the Spirit of Peace and the Avatar of Synthesis. Tämä kolmio muodostuu Buddhan, rauhanhengen ja synteesin avataran välillä, joka on Kristuksen ympärillä. They are those who are helping Christ to return. Ne ovat ne, jotka auttavat Kristusta ilmaantumaan. We start to read about the Buddha. Luemme nyt Buddhasta. And we have to also think about our triangle, that we are around the Christ, supporting his appearance as well. Ja meidän tulisi omista kolmioistamme ajatella, että me olemme Kristuksen ympärillä ja avustamme hänen tänne tuloaan. The Buddha. The Christ and the Buddha have still some consummation work to carry through. Buddhalla ja Kristuksella on edelleen tehtävänä loppuun saatettavaa työtä. Through not so much with the forms which embody the enunciated principles, joskaan ei niinkään niin paljon liittyen muotoihin, jotka ilmaisivat heidän periaatteitaan, as with the souls who have evolved through the application of those principles, vaan liittyen sieluihin, jotka ovat kehittyneet noiden periaatteiden soveltamisella. The second ray of love wisdom, rakkaus viisauden toinen säde. The Christ and the Buddha are to be found on this ray. Kristus ja Buddha ovat tällä säteellä. It is the great teaching ray. Se on suuri opetuksen säde. And we see this effort around the planet, how all kinds of countries, small and bigger, are concentrated upon the teaching. Ja tämänhän me näemme tapahtuvan tällä hetkellä planeetallamme suurissa ja pienissä valtioissa. There is the emergency of a new kingdom in nature, the fifth kingdom. On tulemassa esiin uusi luonnonkunta, 5. luomakunta. This is the kingdom of God and earth, or the kingdom of souls. Tämä on Jumalan valtakunta maan päällä, taikka sielujen valtakunta. It is precipitating on earth and will be composed of those who are becoming group conscious and who can work in group formation. Se on ilmaantumassa maan päälle ja muodostaa niistä, joista on tulossa ryhmätietoisia ja jotka voivat työskennellä ryhmän muodossa. Their work will largely be summarize and make effective the work of those two great sons of God, the Buddha and the Christ. Heidän tehtävänään on yhdistää ja tehdä toimivaksi noiden 2 suuren Jumalan pojan, Buddhan ja Kristuksen työ. You have been told that when the Buddha came and worked on earth, many aspirants entered the ranks of accepted disciples, and many disciples took one or other of the major initiations. Teille on kerrottu, että Buddha tuli ja työskenteli maan päällä. Monet aspirantit astuivat hyväksytyn oppilaan asteelle, ja monet hyväksytyt oppilaat ja monet oppilaat ottivat ensimmäisen ja toisen vihkimyksen suurista vihkimyksistä. There was therefore a definite shift of the personnel of the hierarchy and a great expansion towards Shambhala and at the same time towards humanity. Sen vuoksi tapahtui tietty muutos hierarkian jäsenistössä ja suuri ekspansio kohti Shambhalaa ja samanaikaisesti kohti ihmiskuntaa. It is precisely in this region of thought and of recognition that the distinction is found between the work of the Buddha and the work of the Christ. Juuri tällä ajattelun ja tunnustuksen alueella on ero Buddhan ja Kristuksen työn välillä. The Buddha achieved enlightenment and was the first of our humanity to do so. Buddha saavutti valaistumisen ja oli siinä ensimmäinen ihmiskunnassa. Lesser grades of enlightenment have been frequently achieved by many previously incarnated sons of God.
Monet aikaisemmin inkarnoituneet Jumalanpojat ovat saavuttaneet pienempiä valaistumisen asteita. Christ, because of the attainment of the Buddha and because of his own point in evolution, was enabled to inaugurate a new era and institute a new goal. Kristus johtuen Buddhan saavutuksesta ja omasta kehitysasteestaan kykeni aloittamaan uuden aikakauden ja perustamaan uuden päämäärän, wherein another divine principle was enabled to come into manifestation and to achieve general recognition, jossa toinen jumalallinen periaate pystyi manifestoitumaan ja saavuttamaan yleisen tunnustuksen. He inaugurated the age of love and gave to the people an expression of a new divine aspect, that of love. Hän perusti rakkauden ajan ja antoi ihmisille uuden jumalallisen aspektin, rakkauden ilmennyksen. The Buddha culminated the age of knowledge. Buddha kulminoi tiedon ajan. The Christ began the age of love. Kristus aloitti rakkauden ajan. Both ages embodied the express two major divine principles. Molemmat ilmensivät kahta jumalallista prinsiippiä. Thus the new education has been made possible by the work of the Buddha. Sen vuoksi Buddhan työllä on suuri opetus tullut mahdolliseksi. This will indicate to you how slowly evolution moves. Ja tämä kertoo teille, miten hitaasti evoluutio tapahtuu. The new religion has been made possible by the work and the life of the Christ. Kristuksen työllä ja elämällä uusi uskonto on tehty mahdolliseksi. Speaking esoterically, the knowledge petals of the human egoic lotus have unfolded, and the Buddha accelerated the rapid action of this happening. Esoteerisesti puhuen ihmisen egoisen lootuksen tiedon terälehdet ovat avautuneet, ja Buddha kiihdytti tämän tapahtuman toteutumista. So we keep these very interesting words in our minds again, and remember that now we are studying the triangle of Buddha, the avatar of synthesis, and the spirit of peace. Ja muistamme näiden viisaiden sanojen ohella, että opiskelemme nyt kolmiota, joka muodostuu Buddhan, synteesin, avataran ja rauhan hengen välillä. Next time we will read from the other great ones. Ensi kerralla luemme sitten yhdestä näistä toisesta suuremmista. Let us now start our meditation work. Aloittakaamme nyt mietiskelytyömme. And inwardly sound Om 3 times inaudibly. Nyt lausuva äänettömästi kolmasti Om 3 kertaa. And breathe in white light ja samalla hengitä valkoista valoa. And let us now form a triangle of light. Muodostakaamme nyt valon kolmion. Between your soul, head center and with Master DK. Sielusi, pääkeskuksesi ja Mestari DK:n välillä. Hold this triangle firmly in your consciousness. Ylläpidä tätä kolmiota tietoisesti vakaana through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksesi voimalla. Now see this triangle as a solid triangle of light, not just outlines.
Nyt näe se täysinäisenä valon kolmina, eikä vain ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane, where Master DK works and where dwells and works your soul. Näe kolmion kanta mentaalitasolla, jossa mestari DK työskentelee ja myöskin oma sielusi. The lower point, the apex, is touching your top of your head. Alempi piste eli kolmion kärki koskettaa päälakeasi. Then see pouring down via the triangle a stream of light, golden in color. Ja nyt kolmion kautta laskeutuu valo, väriltään kultaisena, as light golden light orange, kultaisena vaalean oranssina. And see this flooding your whole body. Näe sen täyttävän koko kehosi. And when you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light and bathe in it as you would bathe in the waters of the sea. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, kylve tässä valossa, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi jokainen osa. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity is in the hands of Master DK. Loppu toiminnasta on mestari DK:n käsissä. And you can safely leave it to him. Ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light, wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh. Siihen asti, kunnes astut siihen valoon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kahleista. The blessings of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now after,
we have reached a poised stage, kun olemme saavuttaneet nyt tyyneyden tilan. Hold the consciousness steadily in the mind and not just in the head. Ylläpidä tietoisuutesi vakaasti mielessäsi, eikä vain päässäsi. Contact the spiritual triplicity. Ota kontakti henkiseen kolminaisuuteesi. Which is that which hovers over the square. Tuohon, joka leijailee 4 yläpuolella. And radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ja joka säteilee valon energiaa aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. In this contact with your soul, focus on your own triangle or triangles. Tässä sieluyhteydessäsi keskittäydy omaan tai omiin kolmioihisi. Starting with the premise and understand it, that energy follows thought. Aloittaen perustelulla ja ymmärtäen, että energia seuraa ajatusta. Now call upon your triangle group members by name with love. Kutsu nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniäsi. And we keep about 3 minutes of silence to sound the names silently or aloud. Pidämme noin 3 minuutin hiljaisuuden kutsuaksemme nimiä joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Visualize now the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the energy of how it changes the square-like etheric field. Tunne, kuinka tämä energia muuntaa neliömäistä eteeristä kenttää. Visualize the flow of spiritual light passing between the members of your triangles. Visualisoi henkisen valon virta, joka virtaa kolmioittesi jäsenten välillä. And feel the nature of illumination. Ja tunne valaistumisen luonto. How it brings light into the square-like etheric field. Kuinka se tuo valoa neliömäisen eteeriseen kenttään. Envision how your triangle or triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Ja tiedosta, kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Link now your triangles to the global network of golden triangles. Ja yhdistä nyt mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. Realizing that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Huomioiden, että kolmioiden verkosto on suuren shambhalisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan, silmien alla Shambhalassa. And in times of emergency, they can energize the triangle's network for protective purposes. Oivaltaen, että hätätilan vallitessa he pystyvät energisoimaan kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. Attempt to recognize this living connection with your triangle or triangles, with the network of global triangles, and with the three Buddhas of activity in Shambhala. Pyri tunnistamaan tämä elävä yhteys kolmioittesi, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan kolmen aktiivisuuden Buddhan kanssa. All this is based upon the invocation. The new coming science of invocation. Kaikki tämä perustuu uuteen tulevaan tieteeseen, kutsun tieteeseen. Just for us, we are going to have a very powerful time related to this invocation, starting tomorrow and then taking about 10 days when Sun is moving through the second decade of Scorpio, behind which we find the great constellation of Ophiuchus, who is called also the god of invocation. Ja kutsuun liittyen huomenna aurinko lähtee kulkemaan toisen dekanaatin läpi Skorpionissa ja kestää noin 10 päivää ja kulkee konstellaation, joka on Ophiuchus, ohi, jota kutsutaan kutsumisen ja kutsun Jumalaksi. It's very potent and strong time, so please use the great invocation many times a day.
Tämä on hyvin voimallista aikaa, jotenka käytä suurta kutsua monta kertaa päivässä. So we will now sound the great invocation and know that we are trying to make the effort to reach these great potencies, spiritual potencies. Kun nyt lausumme, niin pyrit tietämään, että koetamme saada yhteyden näihin suuriin henkisiin sisäisiin olentoihin. And have the response from above. Ja saada aikaan vastaus korkeimmista tahoista.
See the global network of golden triangles covering the entire planet. Näe kultaisten kolmioiden globaali verkosto, joka kattaa koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän todellisen suuren elävän henkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing, vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life eventually externalize itself. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana. Sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoiselle tasolle. Let us visualize at least 100,000 living triangles functioning within the square-like etheric body of Earth and transmuting it into triangles. Visualisoi ainakin 100 000 elävää kolmiota toimien maaplaneetan nelimäisessä eteerisessä kehossa ja muuntaen sitä kolminaiseksi. We attempt to see the Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyrimme näkemään maan pyhänä planeettana ja ihmiskunnan vapautettuna. And let us sound now the sacred word Om 3 times. Ja lausumme nyt 3 pyhän sanan Om. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. We continue tomorrow at the same time, and then we will have the work of the reappearance of the Christ, preparing for that. Ja huomenna tähän samaan aikaan jatkamme ja työskentelemme valmistaaksemme Kristukselle työtä. Now let us sustain the circulation of love and light flowing through our triangles. Ja ylläpitäkäämme nyt rakkauden ja valon virtausta kolmiottemme kautta. Lots of love to everybody, kaikille paljon rakkautta, and beautiful day to the those who have day, and beautiful night for those who will have night. So now namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.